No niin, tämä on nyt sitten Antin retkeilyvideoiden ensimmäinen otos. Mä tulen esittelemään näissä videoissa mun retkeilysysteemejä ja kaikkea siihen liittyvää. Tänään me ollaan lähdetty, mikä tää oli tää paikka? Tummamäki. Tummamäkeen. Vehmaan Tummamäkeen kevätretkeilemään. Ja mä haluaisin esitellä tää mun NS-retkeilyautoni, että miten se toimii. Eli tää on mun työauto, tämmönen minipaku, caddy. Ja siinä on semmonen idea, että mä en voi tätä autoa rakentaa sille valmiiksi tai kiinteäksi näitä juttuja. Joten kaikki pitää olla, tähän retkeilyyn liittyvät asiat, niin niiden pitää olla irrotettavissa täältä. Ja netissä on näkynyt aika paljon kaikennäköisiä ideoita, mutta mä en ole nähnyt tällaista ideaa, mikä mulla on vielä missään. Joten esitelläänpä se. Eli olen rakentanut tällaisen, juokse vähän sitä kameraleena, tämmöisen levyn, nukkumalevyn, sängyn, mikä on näillä karbiineilla kiinni tuolla ja tämmöisillä sidontaliinoilla. Nämä kestää muutama 100 kiloa, että kyllä tässä niinku ihan hyvin on pystynyt nukkumaan ilman, että on tarvinnut pelätä sitä, että se hajoisi. Toinen asia on se, että nämä on korkeussäädettäviä, eli jos mä haluan laskea tätä sänkyä, niin se on mahdollista täältä näistä. Ja sitten mä voin myös nostaa sitä. Näin. Että esimerkiksi tämä mun jääkaappi mahtuu tänne. Sitten, tuokse vähän lähemmäksi sitä. Se on päällystetty. Se sänky tällaisella, mikähän tää nyt on, jotain vessan lattiamattoa. Ja se on vähän mukavampi sitten nukkua. Ja se ei luista. Jos olisi pelkkää vaneria tossa, niin se luistaisi. Sitten sen lisäksi käteviä tämmöisiä niin kuin tilasäästöratkaisuja, niin tämmönen taittopatja. Ja se mikä tässä tuli tästä sänkyasiasta nyt vielä mainitsematta oli se, että tänne jää, näytätkö? Tänne jää tila näille kaikille meidän retkeilykamppeille, että ne tulee tänne näin sitten. Näin. Sama se taittopatja tulee tonne. Ja sitten tässä on tietysti vaan makupussit päälle ja näin. Nyt mulla on sellainen siirrettävä kenttäkeittiösysteemi. Se ei ole nyt mukana, koska tässä on ystävät, kenellä on asuntoauto, niin me voidaan hyödyntää niitä ominaisuuksia. Se on hiukan hankala, mutta mä esittelen sen sitten seuraavassa videossa, kun päästään lähemmäs kesää. Sitten vielä lopuksi, koska nyt tulee yöllä kylmä, niin mulla on tää EcoFlow River 2 varavirta laitos ja siihen tämmönen pikku lämpäri, minkä mä saan sitten yöiseksi päälle. Ja katsotaan onko lämmin vai kylmä yöllä.